Moi. Nalle on vähän kipeä. Antaa sen nukkua. Niin paranee sitten paremmin. Me voitais laulaa sille unilaulu yhdessä. Joo. Taikaradio. Annapas meille unilauluun musiikki. Häntä hellikäämme, lääkkeillä hoidelkaa Nalle ystävämme. Maito tuore lämpöinen hyväks olla voisi, vehnä korppu valkoinen ehkä avun. Jaksen sapparahin matto levitellään, peitteeksi toinenkin kääritään hellään. Laulu kaunis lauletaan univirreksensä, itse käymme uinumaan hänen vierelleen. Nalle näyttää jo paljon terveemmältä. Hyvä. Niin, uni paras lääke on. Kyllä Nalle tulee tästä kuntoon. Hyvä. Moi moi.